Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Paalulta yksi startannut, yksi Stonaille. Sardion Ravilla liikkeelle johtopaikalla. Kirjoituksen laukkaa viisi. Taralu Point. Takamatkalta vahvin startti numero 7 AL Impressive etenee siihen kärkihevosen tuntumaan. Kolmantena kaarteessa 4 Antelope, sen tuntumassa 4.9 Kallela Ivan Ho, ravaa toista rataa pitkin. Sisälle neljänneksi puolestaan 3 Rock Sox, 5. sisärataa tämän takana 10 EV Goossa, kun 7 AL Impressive vaihtaa johtavan takaa toiselle. Ja kyselemään vetotöitä numerolta 1 Stonaille Sardion, ne on saatavilla. Avauspuolikas ravattiin samalla aikaan 20.3. Näin johtopaikalle eden nyt on 7 AL Impressive, kun vajaat puolitoista kierrosta matkaa maaliin. Samalla Risto Väre tekee häniltä ratkaisun 8 Sophie Halme vauhdilla eteenpäin 3. rataa pitkin. Kohti paikkaa toisella radalla ensimmäisenä, jonne se myöskin kaarteessa pääsee. Kärkipari näin 7 AL Impressive, 8 Sophie Halme. Toinen pari on 1 Stonaille Sardion ja 9 Kallela Ivanhoe. Kolmas pari 4 Antelope ja 11 Magic I Am. Etusuoralla täyteen 1000 metriä ravataan aikaan 19.9. Neljäs pari on 3 Rock Sox ja 6 Love of My Life ja viimeinen pari 10 Neve Goossa ja 5 Taralu Point, kun ensimmäinen lähtö kohti tallikaaretta 900 metriä matkaa maaliin. 7 AL Impressive, Tapio Perttunen kärjessä, puolittain sen ulkopuolella 8 Sophie Halme, toisella radalla seuraavina 9 Kallela Ivanhoe, 11 Magic I Am ja 6 Love of My Life, laukkanumerolla hännillä 5 Taralu Point. Muuten ei kiri halukkuutta vielä kolmannelle johtavan takana puolestaan 1 Stonaille Sardion, tämän takana 4 Antelope, kolmas väliaika menee aikaan 19.7 ja lähdetään päätöspuolikkaalle 7 AL Impressive ja 8 Sophie Halme rinnakkain. Kolmatta tulevat nyt 11 Magic I Am ja 6 Love of My Life laukkaa porukan keskellä 9 Kallela Ivanhoe. Kärkipari ottaa tiiviisti yhteen. 7 AL Impressive, 8 Sophie Halme, 1 Stonal Sardion näiden takana pussissa. Toisella toisena 11 Magic I Am, sitten sisällä 4 Antelope vailla kiriluukkuja, kun loppusuoralla jatkaa kärjessä 7 AL Impressive laukkaa sen rinnalta 8 Sophie Halme. Se avaa näin nyt väyliä numerolle 1 Stonal Sardion ja se kiittää kirimällä voittoon. Sitten tasainen rintama kakkosmatsissa. Voittaja 1 Stonal Sardion. Nolla tultiin, päätös 500, 10 minuuttia aikaa, lähdön 2 esittely.
Tuomaristo tutkii vielä loppusuoran tapahtumia. Hoittain julkistus hieman viivästyy. Ja voittajan vahvistettu ensimmäisen lähdön voittajan yksistö on Aile Sardion Arna Ruohomäki ajalla 19,2. Ja voittaja saapumassa myöskin esittäytymään etusuoralle. Yksistö on Aile Sardion voittilan ensimmäisen lähdön Kari Korteon kasvattaja. Kuura Talli Riihimäeltä omistaa, Katja Salminen valmentaa ja Arna Ruohomäki ohjasti voiton nappireissun päätteeksi ajalla 19.2. Nelivuotias Runa nappaa uransa avausvoiton. Lämpimät onnittelut. Stone Isle Sardion ohjastaja Arna Ruohomäki, tervetuloa tänne viereeni. Ja katse tuonne päin, niin saadaan herra tuonne kameran. Elokuvareissu, voisin sanoa. Kuvaile hieman, mitä tuossa matkan aikana osalta tapahtui. No joo, mä voin aloittaa kuvailemisen jo vähän ennen tätä matkaa. Et meillä oli kiva, että me päästiin 11 paaluut lähtemään, eli saatiin saletisti siitä keulat. Ja siinä tuli sitten ensimmäisen kurvin jälkeen, niin hyvä sukunen ja hyvistä taustavoimista ja hyvä ohjastaja omaava hevonen, niin hakee kysymään keulapaikkaa ja se oli tarjolla sitten meidän puolesta ja siinä saatiin kivasti sit matkaa taittaa. No kuvaile sitten vielä hieman tuossa noita loppusuoran tapahtumia, siitä johtavan rinnalta hevonen laukkasi, niin se taisi olla teidän avain onneen niin sanotusti. No joo, ehdottomasti, että mehän oltiin siellä paketoitu niin kuin tälleen joulualla kuuluu vähän paketisollakin, mutta se oli meidän pelastus, että kaverilta laukkasi siitä ja se otti siitä ulospäin. Me saatiin tilat sieltä ja kiva juttu näin. Tänään Arna ollaan hieman pikkujoulutunnelmissa ja sanoitkin tuosta paketointihommista, niin mitä Arna on toivonut joulupukilta lahjaksi? No kyllä mä oon toivonut hyviä hevosia vaan roppakaupalle ajettavaksi, että pitää toivoa, että toiveet toteutuu. Oikein paljon onnea Stone Isle Sardionin voitosta, hieno ohjastus. Kiitos. Viisi minuuttia lähdön kaksi esittelyä. Tuloerästys lähdössä yksi oli numero yksi Stone Isle Sardion, 4 Antilope ja 3 Rock Shox, 1-4-3. Voittain kerran 10-31, sijat 3-47, 2-20 ja 6-36. 2-26,51. Kunnia kierroksella vielä yksi Stone Isle Sardion kerran voittoisen ohjastajan Arna Ruohomäen. Vajaat 4 minuuttia on aikaa toisen lähdön esittelyyn. Ensinnäkin oikein hyvää keskiviikkoiltaa ja hyvää joulukuuta, Nelly Korpikoski. Samoin Joona sinulle oikein mukavaa iltaa ja joulukuun alkua. Täällä on aika rapsakka keli olla täällä ulkona. Olinkin viikonloppuna käymässä tuolla Rukalla, niin sanotaan, että siellä semmoinen ihan oikea pakkanen ei tunnu läheskään niin pahalta kuin täällä tämmöinen pieni pakkanen.
Joo, ja vähän ollaan saatu kuitenkin valkoista peitettäkin tähän Vermon miljööseen, niin kiva semmoinen joulukuinen tunnelma. No pitemmittä puhetta, voitaisiin mennä tuohon tämän illan Toto 65 pelin kimppuun. Se käynnistyy neljännestä lähdöstä, siis takuupotti on 150 000 euroa ainoalle täysosumalle. Ja Tamma lähdöllä käyntiin, kylmäveritammat, avoin koitus. Kyllä, juuri näin. Tammalähtö aina erittäin mielenkiintoinen ja tämäkin lähtö on mielenkiintoinen ihan sen takia, että yksi